Tervetuloa kestävät energiaratkaisut verkkokurssille. Tässä osiossa käsittelemme uusiutuvien energialähteiden hyödyntämisen edistämiseen tähtääviä poliittisia ohjauskeinoja. Aluksi tarkastellaan EU:n yhteistä energiapolitiikkaa ja jäljempänä esitellään Suomen kansallisia tavoitteita. EU:n ilmastopolitiikkaa ohjaa vuoteen 2020 saakka useat eri sopimukset. Kansainvälisellä tasolla tärkeimmistä ilmastopoliittisista linjauksista päätetään YK:n ilmastonmuutosta koskevassa puitesopimuksessa, joka astui voimaan vuonna 1994. Teollisuusmaat sitoutuivat vähentämään hiilidioksidipäästöjään sopimusta tarkentavassa Kioton pöytäkirjassa. Euroopan unioni ja sen jäsenvaltiot sitoutuivat Kioton pöytäkirjaan vuonna 2002 ja se tuli voimaan vuonna 2005. Ensimmäinen velvoitekausi oli vuosina 2008–2012 ja toinen velvoitekausi kattaa vuodet 2013–2020. EU ohjaa jäsenvaltioita asettamalla direktiivejä. Näissä määritellään tavoitteet, joihin kaikkien EU-maiden on yllättävä. Maat saavat kuitenkin itse päättää lainsäädännöstä, joilla tämä toteutetaan. Päästökauppadirektiivi, nimeltään ETS, sisältää säännöt niin sanotun hiilivuotoriskin huomioon ottamisesta, jotta paljon energiaa kuluttava teollisuus ei siirtäisi tuotantoa muualle. Päästöoikeuksien pääasiallinen jakotapa vuodesta 2013 lähtien on ollut huutokauppa. Päästökauppajärjestelmä on luotu, jotta EU:ssa voitaisiin vähentää päästöjä mahdollisimman kustannustehokkaasti ja markkinapohjaisesti. Päästökaupan ulkopuolisten toimialojen päästöjä säännellään niin sanotun taakanjakopäätöksen perusteella. Direktiivillä hiilen talteenotosta ja varastoinnista varmistetaan lupamenettelyllä, että uutta teknologiaa sovelletaan alusta alkaen ympäristön ja ihmisten terveyden kannalta turvallisella tavalla. Direktiivi uusiutuvista energiavaroista, eli niin sanotussa RES-direktiivissä, asetetaan tavoitteita, jotka tulee saavuttaa vuoteen 2020 mennessä. Komission tiedonannot ovat asiakirjoja, jotka koskevat uusia ohjelmia ja politiikkaa, mutta joilla ei ole oikeusvaikutusta. Niillä on kuitenkin merkittävä EU:n politiikkaa ohjaava vaikutus. EU:n ilmasto- ja energiapolitiikasta annettiin merkittävä lainsäädäntöpaketti huhtikuussa 2009. Tämä niin kutsuttu 2020-2020-tavoite tarkoittaa, että vuoteen 2020 mennessä tulisi EU:n energiakulutuksesta 20% saada uusiutuvista lähteistä. EU:n kasvihuonepäästöjä tulisi vähentää 20% ja energiatehokkuutta lisätä 20%. Energiatehokkuus ja energiansäästöpolitiikat kuuluvat jäsenvaltioiden tehokkaimpiin keinoihin lisätä uusiutuvista lähteistä peräisin olevan energian prosentuaalista osuutta. Uusiutuvan energian tuotanto on kasvanut voimakkaasti Euroopan unionissa. Useimmat jäsenvaltiot ovat saavuttaneet RES-direktiivissä asetetut välitavoitteensa. Vuonna 2012 uusiutuvan energian osuus Euroopan unionin kokonaisenergian kulutuksesta oli noin 14%. Haasteita on paljon, kuten osa jäsenvaltiosta on poikennut kansallisista toimintasuunnitelmistaan. Energian sisämarkkinat ovat vielä hajanaiset, eivätkä ne ole saavuttaneet läpinäkyvyyteen, saatavuuteen ja valinnanvaraan liittyvää potentiaalia. Uusiutuvan energian tukijärjestelmissä on haasteita. RES-direktiivin saattaminen osaksi kansallista lainsäädäntöä on ollut hidasta.
Komission tiedonannossa numero 639 vuodelta 2010 esitellään komission näkemys uudesta Energia 2020 -strategiasta. Tässä kilpailukykyisen, kestävän ja varman energiansaannin turvaamiseksi on asetettu 5 päätavoitetta. Energiatehokas Eurooppa, todelliset ja yhtenäiset yleiseurooppalaiset energiamarkkinat, varmaa, turvallista ja kohtuuhintaista energiaa kansalaisille ja yrityksille, Euroopan laajempi johtajuus energiateknologioissa ja innovoinnissa sekä EU:n energiamarkkinoiden ulkoisen ulottuvuuden lujittaminen. Komission tiedonannossa numero 271 vuodelta 2012 selitetään, miten uusiutuva energia yhdennetään osaksi sisämarkkinoita. Tiedonannossa annetaan nykyistä vuoteen 2020 ulottuva kehystä koskevia ohjeita. Tiedonannossa hahmotellaan myös toimintapoliittisia vaihtoehtoja vuoden 2020 jälkeiselle ajalle. EU:ssa on ryhdytty toimiin useilla alueilla uusiutuvan energiaosuuden lisäämiseksi energiavalikoimissa, eurooppalaisten energiasisämarkkinoiden vahvistamiseksi, markkina- ja sääntelyesteiden poistamiseksi, uusiutuvan energian tukijärjestelmien vaikuttavuuden parantamiseksi, energiainfrastruktuurin kehittämisen edistämiseksi, kuluttajien osallisuuden lisäämiseksi, energiamarkkinoilla ja kestävyyden varmistamiseksi. Keinoja tähän ovat muun muassa fossiilisten polttoaineen tukien poistaminen asteittain ja hiilidioksidimarkkinoiden toimivuuden edistäminen sekä energiaverotuksen tarkoituksenmukainen suunnittelu. Tähän liittyy jäsenvaltioiden uusiutuvan energian alalle maksamien tukien uudistaminen kokemuksia vaihtamalla. Toimilla avataan uusia mahdollisuuksia ja lisätään uusiutuvan energian yhdentymistä sisämarkkinoilla, jossa on toimittava markkinaehtoisesti. Biopolttoaineita koskevia toimia on muun muassa RES-direktiivissä, jossa asetetaan tavoite, että liikenteen polttoaineessa 10% tulee olla peräisin uusiutuvista energialähteistä vuoteen 2020 mennessä. Polttoaineiden laatudirektiivissä polttoaineiden tuottajat velvoitetaan vähentämään kasvihuonekaasuintensiteettiä 6% vuoteen 2020 mennessä. Tavoitteiden jatkamisesta on vielä epävarmuutta. Merituulivoima ja valtamerienergia on myös otettu Euroopan unionissa tarkastelun alle. Komission tiedonannossa numero 768 vuodelta 2008 on katsottu jo vuoden 2020 jälkeiseen aikaan. Tarkoituksena on merituulivoiman ja valtamerienergian hyödyntämisen edistäminen EU:ssa. Tämän jälkeen komissio on antanut tiedonannon numero 8 vuonna 2014, jossa on esitelty tarvittavia toimia Euroopan valtamerienergian mahdollisuuksien hyödyntämiseksi vuoteen 2020 mennessä ja sen jälkeen. Tarkoituksena on tukea valtamerienergian hyödyntämisen kehitystyötä. Joulukuussa 2015 hyväksyttiin Pariisin sopimus, jonka on määrä astua voimaan vuonna 2020. Lisäksi Pariisissa neuvoteltiin ratkaisusta, joilla päästöt saataisiin selvempään laskuun jo ennen vuotta 2020. Sopimuksen myötä ensimmäistä kertaa lähes kaikki maailman maat ovat valmiita toimiin ilmastonmuutoksen torjumiseksi. Kyseessä on oikeudellisesti sitova ilmastosopimus, joka täydentää vuonna 1992 solmittua YK:n ilmastosopimusta. Ilmastosopimukseen liittyvä toinen osapuolikokous on Marokossa marraskuussa 2016. Sopimuksen päätavoite on vahvistaa maailmanlaajuisia ihmisen aiheuttamia ilmastonmuutoksen vastatoimia. Tavoitteena on maailman keskilämpötilan nousun rajoittaminen selvästi alle 2 celsiusasteeseen.
Päästöjen vähentäminen siten, että päästöt ja hiilinielut ovat tasapainossa vuoteen 2100 mennessä. Pariisin sopimus sisältää myös toimenpidekehotuksia, jotka tulee toteuttaa ennen vuotta 2020. Sopimuksen toteutumista ja toimien riittävyyttä seurataan 5 vuoden välein tapahtuvilla väliarvioinneilla, joista ensimmäinen on vuonna 2023. EU:n keskeiset suuntaviivat ilmasto- ja energiapaketin uudistamiseen vuosille 2021–2030 on esitetty Eurooppa-neuvoston päätelmissä 24.10.2014, jossa on huomioitu Euroopan komission tiedonannot numero 15 ja numero 520 vuodelta 2014. Päätelmät sisältävät kasvihuonekaasujen päästövähennystavoitteet, jotka tulee saavuttaa vuoteen 2030 mennessä. Kokonaistavoite on vähentää kasvihuonekaasupäästöjä vähintään 40% verrattuna vuoden 1990 tasoon. Päästökauppasektorilla vähennystavoite on 43% verrattuna vuoteen 2005 ja päästökaupan ulkopuolisella sektorilla 30% verrattuna vuoteen 2005. Lisäksi uusiutuvan energian osuutta tulee EU-tasolla lisätä 27% ja energiatehokkuutta parantaa ohjeellisesti 27%. Komission tiedonannossa numero 112 vuodelta 2011 Euroopan komissio esittää näkemyksiään ja konkreettisia tavoitteita siitä, miten EU voi saavuttaa tavoitteensa kasvihuonekaasupäästöjen leikkaamisesta 80% vuoteen 2050 mennessä. Niin kutsutun tiekartta vähähiiliseen talouteen 2050 tavoitteena on määritellä kustannustehokas polku vähäpäästöiseen, ilmastoystävälliseen ja kilpailukykyiseen Eurooppaan. Komission tiedonannossa numero 855 vuodelta 2011 komissio tarkastelee haasteita, joita hiilestä irtautumista koskevasta EU:n tavoitteesta aiheutuu, kun samaan aikaan pyritään varmistamaan energiansaannin varmuus ja kilpailukyky. Komission tiedonanto numero 169 vuodelta 2013, jota kutsutaan vihreäksi kirjaksi, tavoitteena oli kuulla sidosryhmiä ja hankkia heidän kokemuksiaan ja näkemyksiään vuoteen 2030 ulottuvien puitteiden laatimiseen tueksi. Seuraavaksi tarkastellaan Suomen kansallisia tavoitteita ja ilmastopolitiikkaa. Suomen kansallinen ilmastopolitiikka pohjautuu kansainväliseen ja EU:ssa tehtävään ilmastopolitiikkaan. Suomi raportoi Euroopan komissiolle ja YK:n ilmastosopimuksen sihteeristölle vuosittain siitä, kuinka kasvihuonekaasupäästöjä on onnistuttu vähentämään. Suomessa kansallista kasvihuonekaasupäästöjen seurannasta vastaa tilastokeskus. Lisäksi tilastokeskus kokoaa säännöllisesti niin sanotun maaraportin, jossa kuvataan Suomen ilmastopoliittiset toimet. EU:n ilmasto- ja energiapaketin mukaisesti Suomi on hyväksynyt EU-tavoitteen vähentää kasvihuonepäästöjä vähintään 20% vuoden 1990 tasosta vuoteen 2020 mennessä. Vähentää päästöjä 16% päästökaupan ulkopuolisella sektoreilla. Nostaa uusiutuvan energian osuus 38% energian loppukulutuksesta. Näiden ohella EU-laajuiseen päästökauppajärjestelmään kuuluvat toimijat vähentävät hiilidioksidipäästöjä 21% vuoteen 2020 mennessä verrattuna vuoden 2005 tasoon. Suomen kansallinen ilmastolaki numero 609/2015 astui voimaan 1.6.2015.
Ilmastolain tarkoituksena on vahvistaa puitteet Suomen ilmastopolitiikan suunnittelulle ja sen toteutumisen seurannalle, tehostaa ja sovittaa yhteen valtion viranomaisten toimintaa ilmastonmuutoksen hillitsemiseen ja siihen sopeutumiseen tähtävien toimenpiteiden suunnittelussa ja täytäntöönpanon seurannassa, vahvistaa eduskunnan ja yleisön mahdollisuuksia osallistua ja vaikuttaa Suomen ilmastopolitiikan suunnitteluun. Lain ja sen mukaisen ilmastopolitiikan suunnittelujärjestelmän tavoitteena on varmistaa osaltaan Suomea sitovista sopimuksista sekä Euroopan unionin lainsäädännöstä johtuvien kasvihuonekaasujen vähentämistä ja seurantaa koskevien velvoitteiden täyttyminen, vähentää ihmisen aiheuttamia kasvihuonekaasupäästöjä ilmakehään kansallisin toimin osaltaan hillitä ilmastonmuutosta ja sopeutua siihen. Ilmastolakiin on kirjattuna, että suunnittelujärjestelmän tavoitteena on osaltaan varmistaa, että ihmisen toiminnasta aiheutuvien kasvihuonekaasujen kokonaispäästöt ilmakehään vähentävät Suomen osalta vuoteen 2050 mennessä vähintään 80% verrattuna vuoteen 1990. Ilmastolain toimeenpano aloitetaan laatimalla keskipitkän aikavälin ilmastopolitiikan suunnitelma, joka ulottuu vuoteen 2030. Energia- ja ilmastostrategiassa linjataan kokonaisvaltaisesti politiikkatoimista, joilla saavutetaan kansallisesti ja EU-tasolla asetettuja energia- ja ilmastotavoitteita. Strategia annetaan selontekona eduskunnalle vuoden 2016 lopulla.